ihan hetkonen, kun näyttää porukkaa tulevan linjoille, niin pääsee mahdollisimman moni mukaan. Ääni ei kuulu kunnolla. Eikö kuulu? Kuuluuko yhtään paremmin? Tänne Kuuluu ihan hyvin. Joo, siis sanoisin niin, että jos ei kuule, niin sit kannattaa mennä pois ja tulla uudestaan. Suurimmaksi osaksi se ongelma on aina siinä omassa tietokoneessa tai sitten siinä nettiliittymässä, niin kannattaa kokeilla ensin sitä. Ja mulle ei kuulu ääni kunnolla. Joo, no sitten kannattaa mennä pois ja tulla takaisin. Kuuluu ihan hyvin. Joo. No hyvä. Hyvä. Se olisi vähän huolestuttavampaa, jos mun ääni ei kuuluisi. Voi ei. Onneksi se kuuluu. Joo. Vielä ihan pienoinen hetki, niin sitten päästään vauhtiin. Laitat mä oven kiinni. Pitäisiköhän meidän sitten vähitellen tästä käynnistellä illan sessiota, eiköhän lähetä liikenteeseen. Tosiaan vielä kertaalleen kaikille tervehdys näin yhteisesti. Kiva, kun olette tullut linjoille mukaan Oriflame Akademia seuraamaan aiheesta ihonhoito. Mun nimi on Henrietta Karjalainen ja mä oon Oriflamella aluemyyntipäällikkönä Etelä-Suomessa. Pidän nyt tämän koulutuksen teille. Me näitä vuorotellaan meidän myyntipäällikkö Paula Perälän kanssa ja tänään on sitten meikäläisen vuoro tässä stagella niin sanotusti olla. Mutta joo, Ei kuulu sun ääni oikeastaan yhtään, vaikka mä tulin uudestaan, että kävin pois välillä, niin mä en vaan kuule sua. Joo, no sitten siinä on jotain siinä sun koneessa, koska muut kuulee, niin tämä nauhoitetaan, että jos et sä kuule, niin sitten kannattaa katsoa se nauhoitus. Kyllä, näin toimitaan sitten niissä tilanteissa, kun kaikki keinot on otettu käyttöön siellä tietokoneiden kanssa. Mutta joo, kyllä. Eli ihonhoito aiheena meillä tänään tehdään semmoinen, miten mä sanoisin, aika semmoinen yleistasoinen läpileikkaus näihin ihonhoidon aiheisiin. Käydään vähän läpi, että minkälainen on vaikkapa terve iho tai mitkä jutut vaikuttaa siihen ihon hyvinvointiin, ehkä vähän haitallisestikin, ja miten voitaisiin sitten sitä ihon kuntoa kohentaa. Ja puhutaan myös vähän ihonhoitorutiinista tuossa tuonnempana. Mutta joo, ihan tähän alkuun, mä nyt en totta kai tiedäkään, että keitä sillä linjalla on, että kuinka tuttu Oriflame on teille kaikille. Osalle varmaan on tosikin tuttu ja ollut mukana siinä arjessa jo pitkään. Sitten on varmaan ehkä uusia, keille Oriflame ei ole niin tuttu. Niin siihen liittyen sanotaanko, että ollaan tosiaan ruotsalainen yritys, kauneuden alan suoramyyntiyritys, kosmetiikan suoramyyntiyritys, ja koska ollaan ruotsalainen ja tällainen pohjoismaalainen yritys, niin meillä semmoinen, miten mä sanoisin, näkemys kauneuteen on aika erilainen ehkä. Se on tosi semmoinen kokonaisvaltainen ja heijastuu koko elämään, että se ei niin kuin tarkoita vaan sitä, että onko nyt
huulipunakondiksessa tai joku tietty juttu siellä kosmetiikkapussissa, vaan että ajatellaan kauneudesta ja hyvinvoinnista tosi kokonaisvaltaisesti. Joskus sanotaan, että beauty by Sweden lähestymistapa, sekin on semmoinen, millä ollaan luonnehdittu itseämme. Mä seuraavaksi näytän pienen videon, mikä ehkä aukaisee myös tätä meidän lähestymistapaa kauneuteen ja hyvinvointiin. Katsotaan, että äänetkin vielä kuuluu täällä, niin lähtee käyntiin nyt. Näin. No joo, mitähän tuosta videosta tulisi mieleen? Mitä ajatuksia herät? Voit siellä miettiä ihan omalle kohdallesi itse, että minkälaisia fiiliksiä syntyi. Tosiaankin niin kun me nähdään myös Oriflamella se, että kauneus ja hyvinvointi on sitä, että sä ylipäätään elämässäsi voit hyvin. Sulla on mahdollisuus nauttia itsellesi tärkeistä asioista elämässä, kauneudessa, nauttia esimerkiksi kauniista ihosta, mikä nyt liittyy tämän illan teemaan tosi tärkeästikin. Silloin kun sä voit hyvin ja tunnet itsesi kauniiksi, sulla on mahdollisuus ilmaista itseäsi, tuoda ikään kuin esiin sitä omaa kauneuttasi ja sitä kautta myös sitten siinä elämässäsi toteuttaa tavoitteita ja haaveita, mitä sulla onkaan. Oriflamella on jo yli 50 vuoden kokemus ihonhoidosta. Oriflamehan on tunnettu koko maailmassa ja jopa 3 miljoonaa suurin piirtein lukuna itsenäistä kauneuskonsulttia myy tuotteita yli 60 maassa. Eli puhutaan nyt sinänsä tosi isoista luvuista ja merkittävästä yrityksestä. Oriflamehan on Euroopan suurin kosmetiikan suoramyyntiyritys. Että ei olla ollenkaan altavastaajan asemassa, vaan hyvin vahva toimija. Vuonna 1967 lanseerattiin ihan ensimmäiset tuotteet, ja ne oli kasvovoiteita, huulipuna ja ripsiväri. Ja nehän perustui tosi vahvasti ruotsalaisiin yrtteihin ja kasviuutteisiin. Eli sellaisista luonnonmukaisista lähtökohdista ollaan saatu tosi paljon inspiraatiota meidän kosmetiikkaan. No sitten kun mennään ihan vähän eteenpäin, niin 70-luvulla lanseerattiin Oriflamen Tender Care, mikä on ollut sitten siitä eteenpäin meidän semmoinen tosi suosikkituote, oikein kulttituote ja varmasti monelle tuttu. Siinähän on erinomaiset ominaisuudet erityisesti kuivan ihon hoitoon ja vaikkapa huulten hoitoonkin, niin ihmekös tuo, että monella se sinne käsilaukkuun mukaan aina lipsahtaa. Se on meidän eniten myydin tuote, se Tender Care, että ihan tällainen tietoisku. Niitäkin on yli 40 miljoonaa jo myyty, että ei ollenkaan pieni määrä. No sitten haluan vielä tässä korostaa, että Oriflame yrityksenä tekee myös hyväntekeväisyystyötä. Se on sellainen tärkeä juttu, mitä tehdään. Vuonna 1999 perustettiin World Childhood Foundation yhdessä muun muassa Ruotsin kuningatar Silvian kanssa. Ja Oriflame jatkaa tätä hyväntekeväisyystyötä auttaakseen syrjäytyneiden lasten tilannetta, etenkin tyttöjen ahdinkoa ympäri maailmaa. Monenlaista siis tehdään ja edistetään sitä kokonaisvaltaista hyvinvointia.
No mutta sitten vahvemmin tähän illan aiheeseen, eli puhutaanpa ihan alkuun hyväkuntoisesta ihosta. Ja voitkin miettiä itse nyt omassa päässäsi, että mitä sulla tulee mieleen, kun ajattelet hyväkuntoista ihoa? Mitä sanoja, mitä adjektiiveja tulee mieleen, minkälainen se on se hyväkuntoinen iho, miltä se tuntuu, miltä se näyttää? Saattaa tulla ehkä mieleen vaikka heleä, sellainen hehkuva, jopa hohtava. No joo. Olisiko se vaikka sileä, tasainen? Joo. Ainakin kosteutettu, ettei tunnu sellaiselta rutikuivalta, varsinkin näin talvella monella kyllä varmasti tuntuu. Mutta että se tuntuisi sellaiselta pehmeämmältä, niin se olisi varmasti se ideaalitilanne. Ja kimmoisalta, ettei olisi sellainen velton tuntunen, eikö vaan? Ja toki, että ihohuokaset ei turhan laajentuneet ja ei olisi paljon finnejä tai muuta tällaista. Niin siinä nyt ainakin on varmasti semmoisia yleisiä hyväkuntoisen ihon piirteitä, mitä monella varmaan mieleen saattoi tulla siellä. Toki muutakin, mitä nyt en tässä minä maininnut. No niin, kun mietit sitten sitä, että on tällainen, tai että sulla on hyväkuntoinen iho, niin mietipä, miten se oikeasti vaikuttaa siihen sun elämään ja siihen kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Että onko näin, että kun sulla on hyväkuntoinen iho, niin eikö vaan, että esimerkiksi susta tuntuu ehkä iloisemmalta tai itsevarmemmalta, tyytyväiseltä? Tällaisia adjektiiveja, eikö vaan? Että sillä on tosi suuri merkitys siihen sinun hyvinvointiin ja elämänlaatuunkin, jos sulla iho on hyväkuntoinen ja itse vielä niin sanotusti viihdyt nahoissasi aika kirjaimellisestikin. Niin tällä on paljon positiivisia vaikutuksia, niin siksi ihon hyvinvoinnista kannattaa huolehtia ja tehdä semmoisia pieniä satsauksia, että se olisi mahdollisimman elinvoimaisen ja terveen tuntunen. No sitten mieti ihan hetki, että kuinka paljon sinä käytät aikaa päivittäiseen ihon hoitoon? Onko se esimerkiksi niin, että teet nopsasti aamulla ehkä vähän ihonhoitojuttuja tai illalla päivän päätteeksi, vai tykkäätkö oikein pitkän kaavan kautta oikein ottaa semmoisena hemmotteluhetkinä sen ihonhoidon sinne sinun arjessasi? Kannattaa vähän miettiä näitä omia tottumuksia siinä ihonhoidossa. Yhtä lailla kuin sitten se, että kuinka montaa tuotetta sulla tulee tavallisesti käytettyä ihonhoidossasi. Osahan käyttää ehkä vain pelkästään kosteusvoidetta ja toiset sitten vaikkapa 10 eri tuotetta. Siinä on oikein koko kavalkaadi sitten eri asioita. Meitä on moneen lähtöön ja sinänsä kaikki tavathan on ihan hyviä, että parempi vaikka se yksikin tuote kuin ettei ollenkaan hoida ihoa. Et siinä mielessä aina ei tarvitse olla niin hirveän monta. Mutta tämäkin on niin kuin hyvä vähän pohtia omalle kohdalle, että kuinka monta tulee käytettyä tuotetta ja ehkä haluaisiko kokeilla uusia tuotteita tai vaikka laajentaa sitä omaa tuotteiden sarjaa. Mutta näin, tämmöistä vähän pohjustusta nyt, että orientoidutaan siihen omaan ihonhoitoon, että minkälaisia tapoja meillä on ihonhoidon kanssa. Koska seuraavaksi nyt sitten lähdetään katsoa vähän tarkemmin tätä, että mitenkä se terve iho itse asiassa toimiikaan. Nyt tulee tällaisia aika mielenkiintoisia juttuja ja tuossa vasemmalla on kuva ihosta, ihon rakennetta, siinä yritetty havainnollistaa. Jos lähdetään katsomaan tuota ihan niin sanottua ihon päällimmäisintä näkyvintä kerrosta, niin se on tuo sarveiskerros. Ja sitähän myös voidaan kutsua marraskesiksi. Joku on ehkä kuullut senkin nimen, mutta että sarveiskerros se on. Ja tiesittekö, että sehän on ihan vain siis paperin paksuinen. Eli ihan älyttömän ohut ja herkkä. Ja tämä päällimmäisin kerros siis uudistuu jatkuvasti itsekseen. Ja se on tärkeässä roolissa, koska se suojaa
sitä muuta ihoa ympäristön ulkoisilta tekijöiltä, kuten vaikkapa noilta kemiallisilta ja fysikaalisilta kaiken maailman ärsytyksiltä. No sitten on tämmöinen kuin ihon luonnollinen kosteustekijä, sekin on tuossa kuvassa. Tämä on myös joskus jossakin nimellä NMF, eli englanniksi Natural Moisturizing Factor. Ja tämä on semmoinen juttu, joka löytyy ainoastaan siitä sarveiskerroksesta. Ja sen rooli on se, että se sitoo kosteutta ilmasta. Eli se toimii tämmöisenä niin sanottuna humectanttina. Ja se pystyy yhdistämään sen ilman kosteuden tähän ihon omaan kosteuteen. Ja sitä myötä auttamaan sitä sarveiskerrosta säilyttämään kosteuspitoisuutensa. Eli ei mikään turha kapistus sekään. No hei, terve iho uusiutuu noin 28 päivässä. Ja ihosoluthan toki uudistuu jatkuvasti ja kuolleet solut irtoaa pois. Ihosolun matka tuonne ihan sinne pintakerrokseen asti, niin lähtee siis sieltä syvemmältä ihosta. Kulkee sinne pintakerrokseen asti ja tämä matka kestää oman aikansa. Eli noita uusia soluja muodostuu ja sitten tulee sitä pintaa kohden. Ja sitten kun ne sinne pinnalle pääsee, niin siellä sitten ne kuolleet solut hilseilee pois. Ja tämäkin nyt taas riippuu ihmisen iästä ja ihon kunnosta, että miten vikkelästi niin sanotusti tämä homma tapahtuu, vai onko siinä jotakin hitautta. Et esimerkiksi jos miettii ihan pienen lapsen ihoa, niin sehän on semmoinen kimmoisa ja tasainen ja persikkamainen, jossa ei kyllä yhtä laajentunutta ihohuokosta paljoakaan näy. Eli tästä voidaan todeta, että nuorena ja tosiaan ihan lapsena se solujen uudistuminen on todella nopeaa ja sitä myötä se iho sitten näyttää kauniiltakin. Ja tämä luonnollisesti sitten hidastuu vuosien myötä ja ihon ikääntyessä. Et vielä voisi ajatella tuosta kosteutta sisältävistä soluista sillä lailla, että jos mietitte oikein mehukasta viinirypälettä, nyt mietitte miltä näyttää sellainen pullea mehukas viinirypäle, ja sitten toisaalta mietitte nyt sitten rusinaa, semmoista oikein kuivahtanutta rusinaa. Niin onhan siinä nyt selkeä ero, että se viinirypäle on kuin se semmoinen niinku kosteutettu, terve, elinvoimainen iho, ja sitten taas se rusina on semmoinen, mikä on tosi kosteusköyhä. Siitä puuttuu tärkeää kosteutta ja rasvojakin. Ja tästä voitte niinku huomata havainnollistaen, että kyllähän se viinirypäle, se kosteus, runsas iho on se, mitä kaikki haluaa tavoitella. No sitten vähän ihon väristä, että miltä näyttää hyvinvoiva iho noin väriltään, niin sehän on tasaisen värinen ja sellainen heleän sävyinen. Ihossahan jonkin verran on melaniinia, mikä on ihon tämmöinen luonnollinen suojautumismekanismi aurinkoa vastaan. Mutta joskus sitä sitten tulee liikaa, oikein tämmöistä melaniinin ylituotantoa tapahtuu, mikä näkyy siinä ihon värissä, ja sehän on seurausta monista syistä toki voi olla, mutta no esimerkiksi nyt just auringosta tai stressitekijöistä tai hormonaalisista muutoksista, että syitä on hyvin monia. No sitten terveessä ihossa on kollageenia ja elastiinia. Niillä on tärkeä rooli pitää huolta ihon sellaisesta rakenteesta ja kiinteydestä ja kimmoisuudesta. Eli niitäkin sinne ihoon tarvitaan. Eli terveet, hyvinvoivat solut toimii paremmin. Ne kykenee korjaamaan pieniä ihon vaurioita helpommin, mitä sinne syntyykään. Mutta sitten kun iho ikääntyy, niin kaikki tämmöinen toiminta tosiaan luonnollisesti tuppaa hidastumaan. No mutta, kuten juuri sanoin, niin joo, ikääntyminen hidastaa ihon sitä kosteuden keräämistä ja muuta hyvinvointia, mutta siltikin nyt on havainnoistava kuva, nimittäin tässähän lukee, että mitkä tekijät oikeasti vaikuttaa ihoon, niin tämmöisistä ihmisen sisäisistä tekijöistä vaan oikeasti 20%
vaikuttaa siihen ihoon. Ja sitten kaikki muu ulkoinen tekijä meidän ulkopuolelta, niin sen vaikutusmäärä onkin tuo 80%. Eli johtopäätöksenä nyt sitten se, että kyllä siihen ihon hyvinvointiin voi muutenkin kuin geenien kautta tosi paljon vaikuttaa ja siksi ihosta kannattaa pitää huolta ja keskittyä tuohon laajaan valikoimaan keinoja, joilla sitä ihon hyvinvointia voidaan parantaa. Tuossa kuvastakin nyt englanniksi kylläkin, mutta on tämmöisiä erilaisia tekijöitä kerrottu, mitkä vaikuttaa ihoon ja nyt tämmöisiä tekijöitä, mitkä estää ihoa olemasta hyväkuntoinen, mitkä heikentää ihon sitä hyvinvointia, niin on vaikkapa nyt, kaikkihan tietää, että esimerkiksi tupakka ja alkoholi, niin nehän nyt ei missään nimessä ole iholle hyväksi, ei ollenkaan. Sitten voi olla vaikkapa unen puute. Joo, jos ihminen ei pysty tarpeeksi nukkumaan, niin samalla ihosolutkaan ei voi uudistua kunnolla. Ja se on todella harmillinen homma. No sitten tämmöiset ilman saasteet ja muut, mitä tuolla vaikkapa kaupunkielämässä tulee vastaan, niin tämmöisetkin vaikuttaa siis ihosoluihin ja mahdollisesti sitten soluvaurioitakin saattaa sitä myötä syntyä. Eli tämäkään ei ole mikään leikin asia ja tämmöistä juttua vastaan voidaan taistella sitten erityisesti antioksidanteilla, joita olisi tärkeää sisällyttää sinne ihon hoitoon ja yhtä lailla ruokavalioonkin tulisi sisäisestikin nautittua niitä. No hei, nykyään eletään tosi kiireistä elämäntyyliä, ollaan aina jonnekin menossa ja monet asiat kuormittaa. Eli niin kun ajan puutekin voi vaikuttaa siihen, että kaikki muu menee edelle siitä, että ei vaan kerkeä huolehtia hyvinvoinnista, ei ihon hyvinvoinnista tai muustakaan. Niin se on yksi juttu. Ja sitten stressi. Kun ollaan kovin stressaantuneita, niin sekin voi heikentää ihon puolustuskykyä. Ja tämä voi sitten näkyä erilaisina iho-ongelmina, kun se iho ei olekaan ihan semmoisessa normaalikunnossa, mikä pystyisi taistelemaan näitä vaikuttimia vastaan. Ja kuten tuon auringon tuossa jo sivusinkin, niin totta kai auringolla on myös merkitys siihen ihon kuntoon. Se tosiaan voi johtaa siihen lisääntyneeseen melaniinin tuotantoon. Auringon ottaminen paksuntaa ihoa, lisää solujen irtoamista, eli iho voi vaikka jopa hilseillä. Varmasti moni tietää, että joskus jos on liikaa tullut aurinkoa otettua, niin sitten se iho vähän lähtee kuoriutumaankin, niin sekään ei ole mikään tavoiteltava ja terve reaktio. Näitä UVA-säteitä, mitkä siis liittyy siihen ihon ikääntymiseen, niin niitä on ympäri vuoden, eli ei vaan silloin kuumilla kesäkeleillä, vaan ympäri vuoden. Ja sen takia se aurinkosuoja olisikin tärkeää sisällyttää ihohoitoon ihan ympäri vuoden, jotta voidaan ennaltaehkäistä sitä ikääntymistä. Sitten on toki ne UVB-säteetkin, jos joku nyt muistelee, että semmoisiakin on, niin on. Ja ne on ne, mitkä vaikuttaa siihen, että palaako iho vai ei, koska se UVB on just se palamisefekti, mutta UVA on tuo, mikä vaikuttaa siihen ihon ikääntymiseen. No sitten tulee mieleen totta kai ruokavalio. Sehän on ihan tärkeimmässäkin melkeinpä roolissa, että mitä itsemme laitamme sisäisesti, totta kai se näkyy myös sitten ulospäinkin, että siksi kannattaa kiinnittää huomiota niihin terveisiin ruokailuvalintoihin. Ja sitten totta kai kosteuden puute, tuleeko tarpeeksi nautittua nestettä, sehän kanssa näkyy heti ihossa ihan samalla lailla kuin itsestäkin tuntuu, että jos ei tule tarpeeksi juotua, niin on semmoinen niin kuin väsynyt olo ja heikko olo ja veltto-olo. Niin samalla lailla se ihokin sitten alkaa ajatella, että ihokin on väsynyt ja heikko ja veltto ihan yhtä lailla. Eli siksi se nesteen riittävä nauttiminen on tärkeää, koska samalla kosteuttaa elimistä, mutta yhtä lailla myös sitten niitä ihosoluja. Näin. Eli on tosi monia juttuja, joihin voidaan itse vaikuttaa niiden meidän sisäisten tekijöiden ja vaikkapa geenien lisäksi. No sitten, sanoin tuossa, että se
ihon solujen uusiutuminen kestää semmoisen 28 päivää, niin joo, se kestää nuorella iholla sen verran, mutta sitten mitä enemmän iho ikääntyy, niin tämä solujen uudistuminenkin silloin hidastuu. Hidastuu jopa 45-60 päivään. Eli soluja muodostuu paljon hitaammin ja niiden matka sieltä syvemmistä olosuhteista sinne ihon pinnalle kestää paljon kauemmin. Ja lopulta ne saattaa takertua siihen ihon pintaankin kiinni, eikä oikein pääse irtoamaan siitä, kuten terveen ihon tilanteessa tapahtuisi. No jos tälleen näin huonosti käy, silloin siinä ikään kuin tapahtuu semmoinen ruuhkautuminen, että nämä kuolleet ihosolut kerääntyy ruuhkaksi siihen ihon pintaan ja sitten aiheuttaa semmoisen niin kuin tukkeuman ja kuivuutta, milloin taas iho ei pysty toimimaan ja hengittämään sillä lailla toivotulla tavalla. Ja myös kollageeni ja elastiini on hitaampia sitten uudistumaan ihon ikääntyessä. Tällaisia piirteitä ja mietipä nyt taas, kun aluksi mietittiin sitä, että miltä se hyvä terve, hyvinvoiva iho näyttää, niin nyt sitten vähän ajattelen, että miltä se iho näyttää silloin, kun se ei voi niin hyvin. Et kun puhutaan tällaisista tekijöistä, mitä tuossa äsken mainitsin, mitkä ehkä heikentää ihon hyvinvointia, niin minkälaiseksi se iho tuollaisissa tilanteissa menee. Ainakin tulee mieleen, että se ei ole niin heleä, on semmoinen ehkä jotenkin harmahtavan näköinen, onhan se selkeästi väsynytkin, sitten tosiaan kuivuutta, hilseilyä voi näkyä, no toisaalta voi tulla myös rasvaisuuttakin, ja ihossahan voi samaan aikaankin olla sekä kuivuutta että rasvaisuutta, että sekään ei ole mikään epätavallinen yhdistelmä. Tosiaan näkyy pieniä juonteita, ryppyjä, näppyjä, yhtä sun toista. Mutta mikä positiivista, onneksi voidaan itse vaikuttaa tosiaan jopa 80% siihen ihon ikääntymiseen. Ja miten se tehdään? No, löytämällä sopivat ihonhoitotuotteet, ottamalla käyttöön ihonhoitorutiinin ja huolehtimalla näistä terveellisistä elämäntavoista. Niin niillä pääsee jo tosi pitkälle. Sitten on taas pieni videon aika. Running gives me inspiration. Whether at work or outside of work, it's really important for me to go the extra mile. At Oriflame, we do clinical testing at different parts of the world because each type of skin have different needs, which is why we need to ensure that the product is going to perform for all of them. We have the scientific proof behind it, and we are the guardians of that scientific truth. We're simply trying to go the extra mile for ourselves, but also for the customers. Kyllä vaan. Tärkeää on Oriflamella meille, että jokainen voisi löytää itselleen hyvän ja palvelevan ihonhoitorutiinin ja siihen kuuluvat tuotteet. Oriflame tosiaan on vahvasti luonnon inspiroima. Ollaan käytetty niitä luonnosta saatavia aktiiviaineita jo sen yli 50 vuoden ajan. Ollaan tieteen tehostama. Eli halutaan siis olla innovatiivisia ja vahvasti ajan hermoilla. Eli tästä syystä meidän voidekoostumuksetkin perustuu totta kai tieteeseen. Ja meille on ihan todella tärkeää, että ollaan sitouduttu valmistamaan tehokkaita, turvallisia ja myöskin ympäristöystävällisiä tuotteita. Ne on semmoisia tärkeitä periaatteita Oriflamella. Ja tosiaan tieteellisesti todistetut tulokset on myös semmoinen, mistä ollaan tosi ylpeitä ja iloisia. Oriflamella työskentelee yli 100 tutkijaa, jotka kehittää ja kuluttajatestaa ja todistaa tieteellisesti meidän tuotteiden tehokkuutta. Ja Oriflamella on oma huippuluokan tutkimus- ja tuotekehitysosasto, jonka ansiosta tosiaan tuotteet on yhä tehokkaampia ja turvallisempia. Ja tottahan toki meillä on myös oikeasti tiukka
ekoeettinen seulonta. Eli meidän mielestä laadukkaiden tuotteiden tulee olla turvallisia käyttää ja niiden valmistus tulee olla tosi vastuullista. Ja tästä syystä me seulotaan tarkkaan kaikki ainesosat, jotta voidaan varmistua, että ne on eettisesti tuotettuja ja turvallisia käyttää ja korkealaatuisia. Ja mehän ei koskaan käytetä ainesosia, jotka olisi uhanalaisista lähteistä. Tämä on tärkeää muistaa. Se ei tuntuisi meistä hyvältä. No sitten Novatesista hieman. Eli Novates on meidän ihonhoitolinja, joka on ihan tämmöinen meidän niinku parhaimmista parhain, oikein supertehokas linja, josta löytyy eri ihotyypeille kyllä varmasti parhaat mahdolliset ratkaisut siihen ihon hyvinvointiin ja erilaisia ehkä ongelmiinkin sitten, joihin halutaan lähteä ratkaisua hakemaan. Novates-tuotteet on erityisesti räätälöity huolellisesti viivästyttämään ja vähentämään näitä ikääntymisen merkkejä. Eli nuo tuotteet vastaa ihon ikääntymisen muuttuviin tarpeisiin. Näissä tuotteissa käytetään kasvien kantasoluja ja patentoituja tekniikoita, jotta voitaisiin saada aikaan oikeasti todistettua tehokkuutta ja tuloksia. Ja kun käyttää Novatesista 4-vaiheista ihonhoitorutiinia, josta puhutaan kohta, älkää hätäilkö. Kun sitä tosiaan käyttää, niin on mahdollista saada 7 kertaa paremmat tulokset verrattuna vaan siihen, että käyttäisi vaikka jotakin yksittäistä tuotetta tai varsinkaan, ettei hoitaisi ihoa ollenkaan. Eli tällä lailla vielä tällä 4-vaiheisella ihonhoitorutiinilla voidaan entistä enemmän tehostaa sitä ihon hyvinvoinnin edistämistä. Meillä on 100% tyytyväisyystakuu aina. Eli mikäli tuotteet sitten nyt jostakin syystä ei toimisi sinulle, niin siinä on sitten mahdollista lähteä palauttamaan niitä meille päin, mutta että hyvinhän epätodennäköisesti näin käy, koska yleensä ollaan kovinkin tykätty meidän Novates-tuotteista ja löydetty niistä apua erilaisiin ihon tarpeisiin. No, miksi siis noudattaisit ihonhoitorutiinia? Kun sitä päivittäin teet, sitä myötä pysyy yllä, sanoisinko näin, pysyy yllä se nuorekkuus ihossa niin paljon kuin se on mahdollista ja tämmöinen elinvoimainen iho on osa sinunkin elämää. Ihonhoitoa voisi ajatella niin sanotusti vähän niin kuin joukkueurheiluna, eikö vaan? Ajatelkaapa, jos urheilun puolella olisi vaikka jalkapallojoukkue ja siinä olisi ainoastaan yksi hyökkääjä ja se yrittäisi pelata vastaan toista joukkuetta, jossa olisi kuinka monta muuta pelaajaa. Niin eihän sitä mitään tulisi, ei voi voittaa, yksin ei voi voittaa. Niin se on ihan sama juttu ihonhoidon kanssa, että ainoastaan yksi tuote tai yksi aktiiviaine, niin se yksin ei voi tehdä kaikkea. Et siksi tarvitaan muita tuotteita tukemaan siihen ohelle, että ne tuotteet ikään kuin porukalla voi saada mahdollisimman hyvän tuloksen aikaiseksi. Ei voida täysin voittaa ympäristöhaittatekijöitä, hidastuvaa solun muutosta, aurinkoa, saasteita, ihon kuivumista. Ei täysin voida, mutta parhaamme voidaan tehdä ja mahdollisimman monella tuotteella, vähintään 4, saadaan parhaita tuloksia aikaiseksi. Jokainen vaihe tässä ihonhoitorutiinissa on tosi tärkeä, sillä on oma perusteltu paikkansa. Jokainen vaihe aina valmistaa seuraavalle vaiheelle, eli tämä on mietitty tosi tarkkaan. Tosi tarkkaan jokainen vaihe. Ja ideahan on se, että kun käyttää näitä eri tuotteita, menee vaiheelta eteenpäin, niin saa jokaisesta vaiheesta ja jokaisesta tuotekerroksesta niin sanotusti hyötyä enemmän kuin vain siitä, että jotakin yhtä tuotetta käyttäisi tai vain yhtä vaihetta hinkkaisi siellä, niin paljon parempi mennä vaiheelta ja käyttää niitä eri tuotteita.
Mennäänpä sitten ihan konkreettisesti näihin rutiinin eri vaiheisiin. Ja ykkösenä totta kai siellä on puhdistus. Ja puhdistuksenhan idea olisi se, että saadaan iholle semmoinen pinta, että se olisi valmis seuraaville hoitotuotteille. Eli puhdistuksen rooli on saada pois sieltä iholta epäpuhtautta, ylimääräistä talia, kuolleita ihosoluja, sitä saastetta mahdollisesti, mitä sinne ihon pintaan on kertynyt päivän mittaan, sun muuta. Ja sitten edistää tosiaan niiden seuraavaksi tulevien hoitoaineiden imeytymistä. Puhdistuksessahan ihan perusjuttu on se, että kosteuttaa kasvot ja muistaa myös kaulan kosteuttaa lämpimällä vedellä. Monesti kaula saattaa unohtua. Ei muistetakaan, että leuan allakin on jotakin, mitä pitää hoitaa. Eli muistetaan kosteuttaa sekä kasvot että kaula. Sitten annostellaan semmoinen 1 pumppaus, vaikkapa puhdistusgeeliä tai mitä nyt tykkääkään käyttää. Ja sitä sitten levittää kämmenillä ja sormenpäillä ympäri kasvoja. Että tässäkin jopa niin kuin pieni määrä sitä puhdistustuotetta riittää, että sitä ei tarvitse ihan mahdottomasti läträtä. Että tuommoinen 1 pumppaus voi olla jo ihan passeli. Muista sitten huuhdella huolellisesti pois se puhdistustuote ja vielä lopuksi taputella kasvot kuivaksi vaikkapa pyyhkeellä, välttäen sellaista turhaa hankausta. Jos tykkää käyttää meikin puhdistusliinoja tai jotain puhdistussieniäkin, niin sekin on ihan mahdollista. Mutta vähintään putsaria käsien ja sormien kautta. Ja jokaista ihotyyppiä tulee muistaa puhdistaa. Ja myös silloin, jos et meikkiä käytä. Koska siltikin siihen ihon pintaan tosiaan kertyy sitä ylimääräistä epäpuhtautta ja talia ja sitä vaikkapa ilmansaastetta. Että se ei ole niin, että jos meikkiä ei ole tullut laitettua, niin sitten voisi kipata puhdistuksen, vaan joka tapauksessa hyvä se iho olisi puhdistaa. Ja aamuihin illoin, erityisesti jos on rasvainen iho, niin silloin se aamupuhdistuskin kunnolla on semmoinen välttämätön juttu. Mutta kaikki ihotyypit hyötyy kyllä aamuin illoin puhdistamisesta ja varsinkin sitten illalla pitää muistaa pitää huolta, että lähtee ne päivän pölyt pois. Jos iho ei puhdista, niin varsinkin rasvainen iho tukkeutuu vaan entistä pahemmin ja siihen saattaa ilmestyä niitä epäpuhtauksia. Kuivassa ihossa sitten taas vastaavasti saattaa esiintyä sitä hilsekuivuutta selkeästi ja iho voi näyttää harmaalta. Niin siinä mielessä kaikilla ihotyypeillä jotakin hyötyä on puhdistamisesta. Että se tosiaankin rakentaa parempaa pintaa sille iholle, jotta siihen pystyy imeytyä sitten muut hoitoaineet. Näin. No sitten vaihe 2, silmät, silmän ympärysiho. Eli silloinhan siihen tulee tietenkin silmän ympärysvoide. Tuo silmän ympärysiho on muuhun kasvojen ihoon verrattuna tosi paljon ohuempaa ja herkempää. Sen takia tuohon silmän ympärysalueelle niitä ryppyjä voi alkaa ilmaantua aikaisemmin. Silmäympärysvoide onkin siis täsmätuote siihen silmäympärysalueelle ja siihen tarpeeseen, mikä sillä iholla on. Silmäympärysvoide on koostumukseltaan ohuempi kuin joku muu voide. Ihan sen takia, että se pystyisi imeytyä helpommin siihen herkkään ohuen ihoon. Ja siinä on sellaisia ominaisuuksia, mitkä kohdistuu erityisesti siihen silmänympärysalueen erikoistarpeeseen niin sanotusti. Olkoon se vaikka ne pienet rypyt tai joku turvotus, sekin voi olla tavallinen, niin silmäympärysvoide pyrkii näihin vaikuttaa. Silmäympärysvoidetta laitetaan taputellen tosi kevyesti sormen päillä silmäalusiholle aamuisin ja iltaisin. Eli taaskin 2 kertaa päivässä niin tulee paras hyöty. Nuppineulan pään kokoinen määrä suurin piirtein riittää, eli tätä silmäympärysvoidettakaan ei tarvitse liikaa läträtä. Ja silmäympärysvoide levitetään silmän alle kohti silmänurkkaa ja kohti ohimoita.
Jos kävisi silleen, että tuli vähän liikaa otettua silmäympärysvoidetta, niin senhän voi sitten lopun sieltä sormenpäistä sipaista vaikka tuohon huulten ympärille. Et siinäkin on monesti sellaista herkempää ihoa, niin passaa silmäympärysvoide vaikka siihenkin. Tällainen vinkki, saattoi moni jo tietääkin. No sitten vaihe 3 on seuraavaksi meillä vuorossa. Sehän on siis seerumi. Ja no onko seerumia pakko käyttää? No ei tietenkään. Harva asia on pakko maailmassa, mutta kannattaa käyttää seerumia ihan sen takia, että siinä on oikeasti eniten aktiiviainetta. Ne sisältää, siis nämä seerumit, samantyyppisiä vaikuttavia aineita toki kuin ihan siis ihovoiteetkin, mutta niitä aktiiviaineita on oikeasti enemmän. Ja ne pystyy sitten paljon paremmin sitä myötä kosteuttamaan ihoa ja heleyttämään sitä nopeastikin. Seerumikin laitetaan aamuin illoin puhdistetuille kasvoille. Hierotaan hyvin, kunnes se seerumi sinne näyttää kokonaan imeytyneen. Ja sitten päästäänkin laittamaan päälle sitä voidetta, joka on sitten päivä- tai yövoide, riippuen ajankohdasta. Seerumiakin riittää sellainen 1 pumppaus käden selälle vaan ja sitten siitä koko kasvoille, niin hyvin riittää. Ja muista taas kaula myös tässäkin, että seerumin saa sinnekin asti levittää. Vaihe 4, eli viimeinen vaihe nyt sitten tässä Novage ihonhoitorutiinissa on tosiaan tämä voidevaihe, kosteutusvaihe. Siinä ideana on kosteuttaa, suojata ja ravita ihoa. Moni saattaa miettiä, että tarvitaanko tosiaankin siis erikseen päivävoidetta ja yövoidetta vai pärjäisikö vaan yhdellä. Niin voi pärjätä yhdelläkin, mutta näillä on selkeät funktiot kyllä kummallakin, että miksi kannattaa olla erikseen päivävoide ja yövoide. Päivävoide erityisesti ehkäisee kosteuden haihtumista ihosta, vie lisää kosteutta sinne ihoon ja suojaa ihoa näiltä ulkoisilta rasitteilta, mitä tuossa alkupuolella käytinkin läpi. Nykyään tämä on tosi tärkeää. Ja varsinkin se, että jos siellä päivävoiteessa olisi mukana vielä se UV-suoja, niin sehän olisi oikein lottovoitto, tulisi samalla huolehdittua siitä ihon suojaamisesta aurinkoa vastaan. Mikäli ei ole siinä päivävoiteessa sitä UV-suojaa, niin sitten toki ihan normaali aurinkovoide on laitettava ja se vaan laitetaan siihen päivävoiteen päälle. No yövoide, sen ajatus sitten on vielä enemmän kosteuttaa ja ravita ihoa, auttaa ihoa uudistumaan yön aikana. Nimittäin se iho on päivisin niin kovalla rasituksella, on oikeasti alttiina lukemattomille ulkoisille ja sisäisille rasitteille. Senhän huomaa siis ihon ulkonäössäkin jo, että jos aamulla katsoo peiliin, niin iho näyttää semmoiselta ihanalta levänneeltä, hehkeältä, mutta sitten pitkän päivän lopuksi, kun kurkkaa sinne samaiseen peiliin, niin sehän on enemmän eloton ja väsynyt se iho siinä kohtaa, joten selkeästi huomaa, että se yö on tärkeä aika antaa ihon palautua. Yöllä iho korjaa rakennettaan, myös ne ihosolut uusiutuu vilkkaimmin yön aikana, niin siksi siinä yövoiteessa nyt sitten saakin olla sellaisia ominaisuuksia, jotka auttaa ihoa tässä prosessissa. Eli yövoiteen tehtävä olisi antaa iholle niin sanottuja rakennustarpeita tätä uudistustehtäväänsä varten. Ja yövoitenkin niitä tehoaineita sun muuta otetaan vielä enemmän mukaan iän myötä. Että esimerkiksi parikymppisellä ihon niin kuin tarpeet on sellaista, että yövoide voi olla aika kevyt ja aavistuksen erilainen verrattuna päivävoiteeseen, mutta sitten taas kun ikää tulee enemmän, niin tehojakin niin sanotusti nostetaan yövoiteen kerran. No tässä nyt oli tämä ihonhoitorutiini vaiheilta. Ei ole oikeasti paha, ei mene kauhean kauan aikaa, menee muutama minuutti aikaa aamulla ja illalla, se ei ole paljon lopulta yhdestä päivästä, mutta hirveän hyvä ja iso satsaus oman ihon kuntoon ja hyvinvointiin. Sitten mä haluan puhua vähän ihonhoitoseteistä, että mitä hyötyä on ottaa käyttöön tosiaan koko ihonhoitosetti kerralla, joita meilläkin Novage-linjassa on erilaisia.
setin myötä saat ihollesi oikeasti sopivimman tämmöisen täydellisen yhteensopivan ratkaisun. Ja saat parhaat tulokset tosiaan aikaiseksi, kuten sanoinkin, kun käytät sitä koko rutiinia. Saat paljon parempia tuloksia aikaiseksi verrattuna vaan siihen, että käyttäisit yhtä tuotetta tai et hoitaisi ihoa ollenkaan. Setin myötä myös tuotteet on mahdollista saada halvimpaan mahdolliseen hintaan. Eli tarkoittaa sitä, että yksittäisiä tuotteita ei esitteissä myydä näin halvalla ollenkaan. Et sitä myötä, kun ottaa setin käyttöön, niin on mahdollista saada parempalla tuotekohtaisella hinnalla kaikki nämä tuotteet. Ja saat totta kai kätevästi itsellesi kotiin ne tuotteet kerralla, että ei tarvitse sitten erikseen keräillä sieltä ja täältä, vaan tulee koko porukka yhdellä kertaa. Ja edelleenkin toivottavasti olet tyytyväinen, mutta mikäli kävisi niin, että jostain syystä ei sovi iholle sitten tietty setteli, on tosiaan tuo 14 vuorokauden vaihto- ja palautusoikeus meidän tuotteissa. Nyt on puhuttu ihon hyvinvoinnista, ihon hoidosta. Totta kai sitten vielä jos mietitään sitä ihanaa hehkeää, heleää, hyvinvoivaa ihoa, niin senhän parhaita puolia voi vielä meikillä korostaa. Aika kätevästi voidaan luoda iholle vielä enemmän tasaisuutta, valoja ja varjoja ja hehkua ja väriä. Tämä on sitten oma keissinsä. Nyt meillä ei tänään aiheena vaan ihonhoito, mutta vielä se, että meikillä voidaan vielä korostaa viimeisen silauksen myötä ihmisen parhaita puolia. Mutta tässä meikkiaiheessakin on tosi tärkeää muistaa se, että kaunein ja kestävin meikkihän rakentuu siis hyvin hoidetun ihon päälle. Et jos se iho siellä meikin alla voi huonosti, niin se meikkikään ei levity niin kauniisti tai luo sellaista tavoiteltua efektiä. Niin siinä mielessä meikkaajankin A ja O on huolehtia sieltä ihon hyvinvoinnista ja kokonaisvaltaisesti tehdä ihonhoitorutiinia. Sitten meillä on video. I was interested in working in the cosmetics industry since I was really young. Just knowing what was inside the products was something that I was interested in. We feel as a Swedish brand, being trustworthy means more than just doing the minimum. We never sacrifice safety for performance because at the end of the day, the number one priority is to make sure that products are safe for our consumers. To be able to use them myself and to recommend them for my friends, my family is one of the most important things for me. Tässäkin vielä tätä Beauty by Sweden ajattelua, meidän pohjoismaista suhtautumista ihonhoitoon tiivistyksenä. Ihan loppuun haluan puhua ihan hetken vielä 2 mahdollisuudesta. Kanta-asiakasmahdollisuudesta tai brand partner-mahdollisuudesta. Eli jos nyt alkoi kutkuttamaan, että vitsi tämä ihonhoito kiinnostaa ja haluaisi satsata siihen oman ihon hyvinvointiin ja löytää ne itselle parhaat tuotteet, sen koko rutiinin, kaikki ne vaiheet. Nyt sitten voi miettiä, että no, olisiko tapa 1 vai tapa 2 se, jolla lähtee tätä ihonsa kuntoa kohentamaan. Eli onnistuisiko se kanta-asiakkuuden myötä vai olisiko ihan Oriflame brand partnerius se oma juttu. Jos tykkäät shoppailla hyviä juttuja hyvään hintaan ja nauttia kauneudesta, niin silloin kanta-asiakkaana oleminen voi olla sun juttu. Kanta-asiakas saa ilmaisen toimituksen, kun ostokset ylittää tuon 50 tai vähintään siis 50 €, niin sitä myötä toimituskuluitta saat ostoksesi. Kanta-asiakkaan on mahdollista saada bonustuotteita, eli pystyt keräämään kaikista ostoksistasi bonuspisteitä, joilla sitten pääsee lunastamaan ilmaisia tuotteita. Kanta-asiakas saa myös henkilökohtaista kauneusneuvontaa, vinkkejä niin halutessaan henkilökohtaiselta Oriflamen brand partnerilta. Eli paljon hyviä puolia siinä, että kanta-asiakkaaksi lähtisi mukaan. No sitten jos tosiaan rakastat kauneutta, mutta jotenkin vielä enemmän haluat saada tästä asiasta irti ja jakaa kauneusvinkkejä sun tuttaville, ystäville, perheelle, ostaa tuotteita edullisesti perheelle, haluat ehkä kokeilla
lisätienestien ansaitsemista. Sitten brand-partnerius voi olla sinun juttu. Oriflamen brand-partnerina sun on mahdollista tosiaan ansaita lisätuloja ja saada alennusta omista tilauksistasi, joko 20, 23 tai 30%. On mahdollista osallistua kampanjoihin ja saada palkintoja. Brand-partnerina voit saada niitä lisätienestejä työskentelemällä kotoa käsin, eli ihan mistä vaan, totta kai vaikka mökiltä käsin, mutta paikka on vapaa valintaan ja aika. Sun on mahdollista avata oma Oriflame-verkkokauppa ja jakaa ihmisille linkkiä sun verkkokauppaan ja sitä myötä saada sitten heidät ostamaan sieltä sinun kaupan kautta. Oriflamen brand partnera sulla on mahdollisuus osallistua monenlaisiin tapahtumiin ja koulutuksiin. On saatavilla sisältöä ja pääsyä webinaareihin ja valmennuksiin ja kaikkeen kivaan, mitä keksitään. Oriflamella on paljon hauskoja juttuja ja hyviä kokouksia ja tapahtumia ja myös matkojakin tarjolla niille, jotka reippaasti työskentelee tavoitteidensa eteen. Mutta joo, on pari eri tapaa olla Oriflamessa mukana. Kumpi onkaan sulle sopiva, voit miettiä omalle kohdallesi. Ja jos lähti kiinnostamaan tällaiset, niin saa olla yhteydessä meille päin. Tai jos sulla on tuttu, joka on Oriflamessa mukana, voit häneltä kysyä vinkkejä jutella. Ja katsotaan sitten, millä lailla saadaan sinut meidän porukkaan mukaan. Mun koulutusosuus tältä iltaa oli tässä. Toivottavasti oli jotakin uutta tietoa tässä sisällytettynä. Ja mikäli jotakin kysymyksiä heräsi, niin niitä voi vaikka jälkikäteenkin vielä lähetellä. Voi olla vaikka sähköpostitse yhteydessä henrietta.karjalainen@oriflame.com. Tai jos sulla on jo Oriflameissa oma sponsori, niin hänenkin voi olla yhteydessä ja kysyä lisätietoja. Tosi paljon kiitoksia, oli mukava kun olitte linjoilla ja kuuntelitte tämän koulutuksen. Mullakin oli kiva jutella teille. Kiitos tosi paljon.